Mun nimeni on Tuuli Toivonen ja mä olen uusi geoinformatiikan professori Helsingin yliopistolla geotieteiden ja maantieteen laitoksella. Mä olen opettanut geoinformatiikkaa yliopistolla ja yrityksissä yli puolet elämästäni ensimmäisestä ja toisesta opiskeluvuodesta alkaen. Ja tutkimustakin olen tehnyt maantieteen ja geoinformatiikan alalla jo lähes parikymmentä vuotta. On todellinen kunnia päästä kehittämään alaa eteenpäin aivan täysivaltaisena professorina. Mutta mitä geoinformatiikka oikeastaan on ja mihin sitä tarvitaan? No, virallisen määritelmän mukaan geoinformatiikka on paikkatietoa ja paikkatietojärjestelmiä sekä niiden hyödyntämistä tutkiva tieteenala. Mutta jos joskus olet vilkaissut sijaintiasi kännykän kartalta tai etsinyt reittioppaalla vaikka reitin, isoäidin, lapsenlapsen tai kaverin luo, olet käyttänyt paikkatietoa. Olet soveltanut geoinformatiikan alalla kehitettyjä menetelmiä itseäsi askarruttavaan maantieteelliseen kysymykseen. Kiehtovaksi geoinformatiikan tekeekin se, että melkein kaikki maailman asiat tapahtuvat jossain. Asioilla on siis lähes aina maantieteellinen ja usein myös ajallinen ulottuvuus. Maantieteellisellä tarkastelulla voidaan ymmärtää asioiden alueellista jäsentymistä ja keskinäistä vuorovaikutusta. Ja geoinformatiikka tarjoaa laskennallisia työkaluja tähän maantieteelliseen tarkasteluun. Digitaalisia paikkatietoaineistoja ja geoinformatiikan menetelmiä voidaan hyödyntää silloin, kun on tarve ymmärtää vaikkapa maankäytön muutosten alueellisia vaikutuksia eliölajeihin, suojeluun tai tutkia vaikka kestävää tai terveellistä liikkumista kaupungeissa. Nyt päällä olevan pandemian selättämiseenkin tarvitaan paikkatietoa, jotta voitaisiin ymmärtää esimerkiksi viruksen leviäminen tai rajoitustoimien purevuus. Mikä ikinä onkaan tutkimusteema, sen analysoimiseen tarvitsee aina aineistoa, ja geoinformatiikan tapauksessa kyse on paikkatietoaineistoista. Suomessa on monella tapaa ehkä maailman parhaat paikkatietoaineistot, joita sijainnin avulla voidaan tuoda yhteen helposti monista erilaisista lähteistä. Maatamme on kartoitettu digitaalisiin aineistoihin, joissa on tallessa tietoa niin metsistä, tieverkosta, vedenlaadusta kuin paikan nimistäkin koko maasta. Meillä on myös maailman parhaat rekisteriaineistot, joiden perusteella tiedetään kotitalon koordinaattien tarkkuudella, missä ihmiset asuvat, missä siis ovat nuoret, iäkkäät, korkeasti koulutetut tai pienituloiset. Näiden tietojen avulla voidaan seurata ympäristössämme ja väestössämme tapahtuvia ajallisia ja alueellisia muutoksia ja katsoa vaikkapa, toteutuuko kaupunkisuunnittelijoiden tai poliitikkojen visiot kehityksestä pitkällä aikavälillä. Suomalaisten paikkatietojen saatavuus on ollut hyvä, ja niitä voi väestötietoja lukuun ottamatta oikeastaan kuka vain katsella ja analysoida avoimilla paikkatieto-ohjelmistoilla. Olemme avoimen tiedon edelläkävijöitä. Juuri nyt paikkatietoala on kuitenkin aivan uuden edessä. Kenties kiehtovimman geoinformatiikan tutkimuskohteen tällä hetkellä tarjoavat uudenlaiset ja usein aivan tavallisten ihmisten arkisten toiminnan sivutuotteena syntyvät paikkatietoaineistot. Ajattelepa, että joka kerta kun käytät esimerkiksi urheilukelloa, vilautat kaupan kassalla asiakaskorttia tai ihan vain pidät kännykkää taskussa, saatat tuottaa paikkatietoa. Suomessa lähes jokaisella on kännykkä, joten me kansakuntana kerrytämme jatkuvasti esimerkiksi dynaamista tietoa sijainneistamme ja liikkeistämme koko väestön tasolla. Kansainväliset sosiaalisen median jätit puolestaan keräävät dataa yli rajojen. Maailmanlaajuisesti esimerkiksi Twitteriin lähetetään joka minuutti yli 500 000 twiittiä, siis miljardeja twiittejä viikossa. Sosiaalisen median alustojen keräämä data sisältää matkapuhelindataa rikkaampaa aineistoa, sillä mahdollisten paikkatietojen rinnalla kulkee tieto ajankohdasta, käyttäjistä sekä itse se sisältö, teksti tai kuva. Näiden tietojen avulla voidaan piirtää kuvaa paitsi ihmisten liikkumisvirroista, myös aktiviteeteista, arvostuksista, sosiaalisista verkostoista ja niiden alueellisista ilmentymistä. Kaikki tämä on samaan aikaan kiehtovaa ja aika pelottavaakin. Palataan siihen pelottavuuteen kohta, mutta mietitään ensin tätä kiehtovaa puolta. On nimittäin niin, että esimerkiksi kaupunkien ja alueiden käytön ymmärtäminen lähes mullistuu ihmisten ja myös esineiden tuottaman datan kautta. Kuten sanottu, meillä on ja on jo melko pitkään ollut maailman parhaat paikkatietoaineistot käytössämme. Nämä kuitenkin kuvaavat alueita ja varsinkin ihmisten toimintaa melko staattisesti. Oikeastaan ihmiset ja maailma ovat jatkuvassa muutoksessa. Otetaan esimerkiksi vaikka kaupungit, jotka ovat kuin dynaamisia organismeja.
Muutos on jatkuvaa ja se voi olla vuorokauden aikaista. Ihmiset eivät ole yleensä kotonaan, en minäkään nyt, vaan liikkuvat töihin, harrastuksiin, takaisin kotiin. Palvelut aukeavat ja sulkeutuvat kukin omien aikataulujensa mukaan ja vaikkapa joukkoliikenne kulkee vuorokausirytminsä mukaisesti. Tällainen kaupungin pulssi saattaa toistua päivästä toiseen, mutta ollen kuitenkin aina hiukan erilainen. Samaan tapaan rytmiä nähdään vaikka vuoden ajoissa. Lomakaudella kaupunkilaiset lähtevät maalle, turistit valtaavat kaupungin kadut. Pyöräilevät kaupunkilaiset ehkä vaihtavat bussiin talven tullessa. Paljon suurempiakin mullistuksia tapahtuu. Juuri nyt on käynnissä pandemia, joka on muuttanut arkiliikkumistamme ja kaupunkitilan käyttöä aivan ennennäkemättömällä tavalla. Ihmiset tekevät etätöitä, eivät juuri matkusta ja osa välttää julkisissa tiloissa oleskelua. Ja toisaalta viheralueita käytetään enemmän kuin koskaan. Vaikutukset ovat maantieteelliset. Moninaisten vaikutusten ymmärtäminen edellyttää dynaamista tietoa, sillä yksilöiden virtoihin, rytmeihin tai äkillisiin muutoksiin ei maailman parhaillakaan rekisteriaineistoilla pääse käsiksi. Ihmisten arkitoiminnan sivutuotteena syntyvissä paikkatietoaineistoissa onkin nyt aivan uudenlainen mahdollisuus ymmärtää toimintaa ihmisten mittakaavassa eri alueilla. Oma tutkimusryhmäni Digital Geography Lab hyödyntää tutkimuksessaan uusia massa-aineistoja, eli näitä isoja aineistolähteitä, sekä kaupunkien, mutta myös luonnonalueiden käytön tutkimuksessa. Matkapuhelin ja sosiaalisen median aineisto antaa meille mahdollisuuden tarkastella ihmisten arjessa tekemiä alueellisia valintoja liikkumisen suhteen, kestävyyden näkökulmasta tai esimerkiksi sen osalta, mitä ihmiset arvostavat tai minkälaisille ympäristötekijöille he arjessaan altistuvat. Ymmärtämällä näitä seikkoja voimme kehittää toimivampia, terveellisempiä ja kestävämpiä kaupunkeja asukaslähtöisesti. Ja yhtä lailla suunnitella luonnonalueiden käyttöä siten, että sekä ihmiset että luonto kiittävät. Voimme siis tuottaa tietoa aikamme elintärkeisiin kestävyyskysymyksiin, niiden ratkaisemiseksi tiedon pohjalta. Uusien aineistolähteiden käyttö vaatii kuitenkin teknistä tutkimus- ja kehitystyötä geoinformatiikan alalla ja toisaalta hyvin kriittistä arviointia. Aineistomassat ovat valtavia ja niiden tulkinta edellyttää kehittynyttä laskentaa ja esimerkiksi koneoppimisen sovelluksia ja uusia visualisointitapoja. Sitten se kriittisyys, se pelottavuus. Koko ajan me tarvitsemme myös uutta eettistä pohdintaa ja teknisiä ratkaisuja siihen, että voimme huolehtia yksilön suojasta. Yksilön suojasta emme voi lipsua käyttäjien tuottamia aineistoja hyödynnettäessä. Toisaalta aineistojen syvällinen ymmärrys on välttämätöntä oikeiden johtopäätösten vetämiseksi. Kaikki eivät ole sosiaalisessa mediassa tai käytä urheilusovelluksia, ja niinpä näiden alustojen tuottamat tiedot ovat hyödyllisiä, mutta luonnostaan vinoutuneita, jos ajatellaan koko väestöä. Jos tällaisia aineistoja ja niistä johdettuja tietoja halutaan hyödyntää päätöksenteossa, on tunnettava myös nämä lähtötiedon ominaisuudet ja rajoitukset. Omat haasteensa kaikkeen tuo vielä tiedon uusi omistajuus. Paikkatietoalalla me olemme tottuneet siihen, että julkishallinto tuottaa laadukkaimmat paikkatietoaineistot, ja nämä ovat usein avoimesti saatavilla. Nyt onkin käynyt niin, että ajallisesti ja alueellisesti dynaaminen tieto, kaikkein tarkin tieto ihmisistä ja heidän toiminnastaan, on yritysten omiin tarkoituksiinsa keräämää ja omistamaa, vaikka se meidän kaikkien tuottamaa onkin. Data on siis privatisoitunut, mikä haastaa osittain myös tutkimuksen avoimuuden ja läpinäkyvyyden käytäntöjä. Tutkittavaa ja ratkottavaa siis riittää sekä maantieteellisten tutkimuskysymysten parissa että aineiston itsensä ympärillä. Tätä minä ja tutkimusryhmäni teemme. Emme kuitenkaan työskentele yksin, sillä tutkimuksemme ja geoinformatiikka laajemminkin ei ole mikään norsunluutorniala. Yliopistoissa geoinformatiikan tutkimus ja opetus on monella tapaa huokoista. Työskentely on luontaisesti poikkitieteellistä, alaa edistetään yhdessä tutkimuslaitosten, julkisen sektorin, toimijoiden ja erityisesti yritysten kanssa. Myös erilaisilla yhteisöillä on tärkeä rooli geoinformatiikan eteenpäin viejinä, sillä ihmiset osallistuvat vapaa-ajallaankin avoimen lähdekoodin ohjelmistojen kehittämiseen ja tuottavat muuten joukkoistetusti kerättyjä aineistoja. Meillä opiskelijat työllistyvät hyvin, sillä uutta osaamista tarvitaan yhteiskunnassa nyt kipeästi. Ja monella on työelämään jo valmistumisvaiheessa hyvät yhteydet tästä huokoisuudesta johtuen. Geoinformatiikka on opetettu yliopistotasolla Suomessa jo yli 30 vuotta, ja nykyään suurin osa opetuksesta annetaan nimenomaan maantieteen osana.
Tähän saakka suomalainen geoinformatiikka on ollut erityisen vahvaa nimenomaan luonnontutkimuksen saralla. Nyt uudenlaiset aineistot ja ehkä tämä professuurinikin avaavat uudenlaisia näkymiä ihmisten ymmärtämiseen. Ihmisten ymmärtäminen onkin välttämätöntä, sillä oikeastaan kaikki aikamme suuret muutokset ovat ihmisten toiminnan seurausta. Ymmärrystä ihmisten toiminnasta ja valinnoista tarvitaan enemmän kuin koskaan, jotta voimme ohjata kehitystä parempaan suuntaan. Geoinformatiikan ja meidän tutkimuksemme avulla pystymme osaltamme vastaamaan tähän tietotarpeeseen ja toivottavasti kehittämään maailmaa reilumpaan, terveellisempään ja kestävämpään suuntaan. Parhaan tiedon pohjalta.